Tervetuloa tähän videoon. Käymme läpi, miten kuivasilmäarvio tehdään OptoPro-protokollan mukaisesti. Aloitan tutkimuksen asettamalla potilaan oikein silmämikroskoopille ja varmistan, että myös oma työasentoni on ergonominen. Ensimmäiseksi arvioin kyynelmeniskin korkeuden. Alle 0,2 mm viittaa kyynelnesteen puutteeseen. Seuraavaksi tarkastelen kyynelfilmiä. Katson partikkelien määrää, nesteen liikettä räpäytyksen jälkeen ja lipidikerroksen interferenssin. Öljyn puute aiheuttaa kyynelnesteen nopeaa haihtumista. Fluoresidiväriäyksen avulla mittaan kyynelfilmin breakup time-arvon. Jos aika jää alle 10 sekuntiin, se viittaa epävakaaseen kyynelfilmiin. Arvioin sarveiskalvon ja sidekalvon värjäytymisen OptoPro-klinikan arvosteluasteikoilla. Nämä löytyy nettisivulta optopro.fi. Tämä auttaa hahmottamaan silmänpinnan kuntoa. Tutkin luomireunat ja ripsien tyvet sekä mahdolliset kollaretit eli karstat ripsien tyvessä. Samalla arvioin Meibomin-rauhasten aukkojen kunnon. Kevyt painallus paljastaa Meibomin-rauhasten erittyvyyden ja öljyn laadun. Jos eritys on niukkaa tai viskoosia, kyseessä voi olla rauhasten toimintahäiriö. Interferenssikuvio kertoo lipidikerroksen paksuudesta. Ohut tai epäsäännöllinen kerros voi selittää silmien kuivumista. Tarvittaessa arvioin etukammion solut ja mahdollisen flare-ilmiön, jotta voin sulkea pois tulehdukseen viittavia löydöksiä. Yhdistän tutkimustulokset. Kuiva silmä voi johtua liian vähästä kyynelnesteestä, nesteen nopeasta haihtumisesta tai näiden yhdistelmästä. Kerron löydökset asiakkaalle ja selitän, mitä ne tarkoittavat hänen oireidensa kannalta. Hoito etenee vaiheittain. Käytän lampamaskia, luomien hierontaa, luomien hygieniaa ja kostutustippoja. Tarvittaessa voidaan hyödyntää myös IPL-hoitoa. Jos tilanne sitä vaatii, ohjaan asiakkaan silmälääkärille. Lopuksi sovimme kontrollin noin kuukauden päähän. Siinä arvioimme, miten hoito on auttanut ja suunnittelemme jatkoa. Varaa kuivasilmäkoulutus tai mikroskoopihuolto OptoProlta jo tänään.